On kiistämätöntä, että äärioikeiston nousu uhkaa demokratiamme ja yhteiskunnallista yhtenäisyyttämme. Tässä hetkessä meillä on ainutlaatuinen mahdollisuus. Emme saa menettää toivoamme tai uskoamme, sillä meillä on voima rakentaa Euroopan unionin, jossa ihmisten ja eläinten oikeudet, luonnon kunnioitus, rauha ja solidaarisuus ovat kaikkien keskiössä. Nämä arvot eivät synny itsestään. Ne vaativat meiltä rohkeutta ja toimintaa. Ne ovat asioita, joita meidän tulee päivittäin puolustaa ja edistää. Meidän on oltava väsymättömiä sorrettujen puolustajia ja vastustettava epäoikeudenmukaisuuden monia kasvoja, kuten kansanmurhaa, rasismia ja muukalaisvihaa. Jokainen teko, jokainen sana, jokainen ääni voi muuttaa suuntaa, voi muuttaa maailmaa. Nimeni on Paco Job ja olen afrosuomalainen ehdokas. Sinun äänelläsi voin jatkaa taistelua oikeudenmukaisuuden puolesta, edistää eläinten ja ihmisten oikeuksia, ylläpitää rauhaa, ekologisuutta ja kansainvälistä solidaarisuutta Euroopan parlamentissa. Äänestä toivoa ja äänestä rohkeasti reilumman ja solidaarisemman EU:n ja maailman puolesta. Kiitos.